ei-järjestelmäkuluja mikro- ja yksinyrittäjille. Tilitoimistoalalla suuntaus on ollut erilaisten yhteiskäyttöisten taloushallintojärjestelmien ujuttaminen osaksi yrittäjien elämää. Parhaimmillaan tästä onkin huomattavaa hyötyä sekä yrittäjälle itselleen että hänen ja kirjanpitäjän yhteistyölle. Mikro- tai yksinyrittäjien kohdalla aiheutuneet lisäkustannukset eivät usein kuitenkaan ole taloudellisesti perusteltavissa. Yksinyrittäjän taloushallinnon tarpeet ovat usein kiteytettynä myyntilaskutus, laskujen maksaminen rahavarojen puitteissa sekä riittävien kirjanpitoraporttien saaminen verojen maksamiseen. Tätä yksinkertaistusta voidaan luonnollisesti haastaa esiin tuomalla lukuisia kriittisiä lisätarpeita ja erilaiset taloushallintojärjestelmien toimittajat ja muut alan toimijat tätä myös tekevät. Onko mikroyrittäjäkin siis pakotettu sopeutumaan erilaisiin taloushallintojärjestelmien kustannuksiin? Ei ole. Usein verkkopankki riittää. Maksuliikenteen hoitoon löytyy nykyään lukuisia vaihtoehtoja perinteisistä pankeista puhtaasti verkkopohjaisiin maksuvälittäjiin. Kuten oletettavaa, niin perinteinen pankki on näistä kalliimpi vaihtoehto, mutta voi perustella rooliaan toki muusta näkökulmasta. Kunnon verkkopankki mahdollistaa usein verkkolaskujen vastaanoton sekä myyntilaskujen laatimisen. Mikäli yrittäjällä on lisäksi lainatarpeita, niin toimiva yhteistyö perinteisen pankin kanssa on tällöin perusteltua. Niin sanotut taloushallinnon järjestelmäkulut voidaan tällaisessa tapauksessa kuitenkin rajata pankkikuluihin, eikä lisäksi tarvita kalliita kirjanpitojärjestelmien kuluja. Myös pankkikulujen minimoimiseen on nykyään lukuisia vaihtoehtoisia palveluja: Holvi, Wise, Revolut, Alisa, Jäninä. Digitaseessa olemme kehittäneet yrittäjäystävällistä, edullista ja vaivatonta automaattitilit kirjanpitopalvelua mikroyrittäjille jo vuodesta 2028 lähtien. Kirjanpitosi laatii asiantunteva ihminen, vaikkakin hyödyntäen kaikkea modernin ajan tekniikkaa, kuten automatiikkaa, robotiikkaa ja tekoälyä. Yrittäjää ei missään vaiheessa laiteta kirjaamaan, tilioimaan tapahtumia kalliisiin järjestelmiin, eikä palvelusta aiheudu järjestelmäkulujen kaltaisia piilokuluja. Me palveluntuottajana joudumme luonnollisesti maksamaan korkeitakin kuluja käytössämme olevista taloushallinnon järjestelmistä. Olemme kuitenkin tehneet periaatepäätöksen, että jatkuvasti kasvavia kuluja ei järjestelmätoimittajien ehdotuksista huolimatta siirretä peruskirjanpitopalvelun piirissä olevien yrittäjien laskulle. Jatkamme työtämme oman ohjelmistokehityksen parissa sekä järkevän hintaisten alihankkijoiden kanssa. Esimerkiksi kaikille automaattitilit asiakkaille käyttöön tuleva DigiBalance App-sovellus on asiakkaillemme täysin ilmainen.